Tervetuloa kaikille mun puolesta. Niin. Mä laitoin tollasen otsikon, koska Aaron toi toive, että mistä puhutaan, niin oli aika semmoinen laajahko. Niin sain itse päättää. Niin jotain harjoittelusta, sen ohjelmoinnista ja tavoitteista ja pikkusen kaikesta muusta vielä, mitä siihen mukaan sain liitettyä. Niin. Mennään näillä, katsotaan kuinka on menee, ja jos missään kohtaa tulee jotain kysymyksiä tai kommenttia, niin kysykää ihmeessä tai kommentoikaa. Niin. Nyt kun hyvä. Lähti rullaamaan. Ampumaurheilu epäonnistumisen kokemuksia. Mä tarjosin tätä tässä liitonkin sloganiksi yksi päivä, mutta se ei ole ihan näin. Mutta mitä tuolla haluan sanoa, niin on se, että ampumaurheilu on vähän semmoinen laji, että jos luulee, että tänään menee huonosti, niin huomenna voi mennä vielä huonommin. Ja myöskin toisinpäin. Mutta aika usein, etenkin kisoissa, niin vähän semmoinen epäonnistumisen tai alisuorittamisen fiilis on läsnä, ja varmaan aika harva pääsee siihenkään, että puolet kisoista tuntuu onnistumiselta. Että yleensä se prosentti on aika paljon pienempi. Mutta mitä siitä voisi oppia, miten siihen voisi asennoitua ja miten kääntää sitä omaa ajatusmaailmaa niin, että vaikka ei tässä kisassa saakaan just sitä omaa ennätystä, niin siitä huolimatta löytäisi niitä kohtia, mihin pystyy olemaan tyytyväinen, koska ainakin omasta kokemuksesta muistan, että se tulee aika raskaaksi, jos jatkuvasti itsellä on vaan semmoinen olo, että kisa on epäonnistunut. Lepä Marko joskus kertoi sellaisen, mitä hän itse omille valmennettaville yrittänyt selittää, että hirveän usein urheilija katsoo vaan sitä omaa tulosta, ja sitten jos ei ole oma ennätys, niin sitten se ei oikein ole mitään, mutta että kääntäisi ajatusta niin, että miettisi vaikka omat 10 parasta tulostaan siihen lajiin, ja jos pystyy ampumaan siihen oman top 10 tuloksen, niin siihen pitäisi pystyä olemaan tyytyväinen, ja sitten seuraavalla kerralla se top 10 tulos on taas yhden pykälän kovempia. Ja jos se ennätys tulee aina sitten joka 10. kisassa, niin kuitenkin niitä hyviä suorituksia tai sellaisia suorituksia, mihin itse pystyisi olemaan tyytyväinen, niin tulisi vähän useammin, koska se on tosiaan henkisesti aika raastavaa, jos pitää aina hakea ennätystä. Niin. Vaikkakin nyt esimerkiksi Euroopan mestaruuskisoissa tuli maailmanennätyksiä joka lajissa, mutta tietysti taulun muuttaminen tekee sen, että silloin siinä hetken aikaa siihen pääsee helpommin mukaan, mutta ihan täysin pysyvää se ei koskaan ole. Eli semmoinen oma armollisuus sille omalle tekemiselle ja löytää niitä hyviä juttuja myöskin niistä kisoista, missä ei välttämättä tuloksellisesti aina ihan siihen olisikaan itse tyytyväinen. Myönnän, että ehkä se liitosloganiksi oli sitten kuitenkin vähän huono osa. Mutta miten sitä voi oppia? Oppiminen on sitä, että kokeillaan, epäonnistutaan, voi kuunnella muita, voi opiskella asioita, lukea ainakin lajin teoriaa tai urheilun teoriaa tai miettiä vähän, että mitä muut on tehnyt ja mitä eri lajeista on kirjoitettu ja mitä siitä voi itselleen löytää. Ja sitten tietenkin se ajatusprosessi siinä takana, että miten tekee ja mitä tekee ja miksi tekee, on ehkä ne oleellisimmat kysymykset. Mitä asiaa just nyt harjoittelee ja mitä haluaa oppia. Että haluaa oppia ampumaan, niin se on aika laaja käsite. Mutta jos sitä pystyy pilkkomaan yhtään pienemmäksi, niin se helpottuu se asioiden opiskelu, että onko tämän päivän teema vaikka nosto vai pito vai laukaisualue tai laukaisualueelle tuleminen tai nostotarkkuus tai kuljetus tai jotenkin liikkuvan maalin ammunnassa niitä osa-alueita
on tosi paljon. Niitä on ehkä eniten kaikista ampumalajeista. Niin kun, jos sitä rupeaa jaottelemaan, että mistä suoritus lähtee, niin se lähtee, että nostetaan. Sitten on nostotarkkuus, että ollaan riittävän lähellä taulua. Sitten on taululle tulo tai tähtäyspistettä kohti tulo. Miten sen tekee? Sitten siinä pitää koko ajan yhdistää pito, eli ase ei saisi heilua ihan älyttömästi, tai ainakin sen heilunnan pitäisi olla hallinnassa. Sitten itse se laukaisutapahtuma, missä kohdassa se ruvetaan tekemään yleensä niin, että kun ollaan menossa 10 kohti, niin se laukaisutapahtuma alkaa jo siitä pikkuisen etuajassa, koska jos se alkaa vasta sitten kun ollaan 10, niin sitten yleensä ollaan jo myöhässä. Sitten siinä pitäisi kierto ja kuljetus pystyy pitämään koko ajan mukana. Ja sitten vielä se laukaisuhetki ja laukaisuhetken jälkeen pitäisi hallita se aseen liike. Eli jonkunnäköinen jälkipitokin vielä olla siinä. Eli kohtuullisen monta muuttujaa. Et vertaa sitä mihin tahansa muuhun lajiin, niin niitä on vähemmän. Ehkä niin kuin haulikkolajeissa on samat jutut, mutta mä olen haulikkoampuille aina sanonut, että on se perun paljon tarkempaa tehdä se yhdellä luodilla kuin hauliparvella. Mutta noi on niin kuin ne kokonaisuudet, mistä se harjoitteleminen ja oppimiskokemus muodostuu. Ja jokaisen harjoituksen tai oikeastaan jokaisen ammutun laukauksen niin pitäisi opettaa jotain. Et sinällään se pelkkä ampuminen opettaa johonkin asti, mutta ei ainakin teho huononee ja oppiminen hidastuu, mikäli se on pelkästään sitten koko lajisuorituksen hieromista koko ajan. Mutta sitä ei kuitenkaan pidä ymmärtää niin, että ei pitäisi ampua sitä tavallaan kokonaista lajisuoritusta tai kisasuoritusta ollenkaan. Kyllä sitäkin pitää hieroa aika paljon, mutta jos karkeasti sanotaan, niin noin puolet harjoittelusta voi olla jotain muuta kuin pelkkää hitaiden tai nopeiden ampumista. Sitten tuollaisen väitteen kirjoitin tuohon. Ei päde kaikkiin. Aika moneen pätee. Suomessa harjoitellaan ehkä pikkusen liian vähän ja jonkun verran vähemmän kuin maailmalla. Mistä se johtuu, niin mä voin tuossa kohta avata niitä syitä. Mutta sen lisäksi, että me harjoitellaan liian vähän, niin siis nimenomaan lajiharjoittelua, niin me annetaan myöskin olosuhdetasoitus. Olosuhdetasoitus tarkoittaa sitä, että se vähän lajista riippuu. Haulikkolajeissa olosuhdetasoitus on kaikkein suurin, koska meillä on talvi, niin vajaa puoli vuotta on tilanne, ettei hirveän hyvin ulkona pysty ampumaan. Samoin kaikissa muissa ulkona ammuttavissa lajeissa niin tulee. Liikkuva maali jakautuu aika lailla niin, että kesällä ammutaan enemmän piekkarilla ja talvella ilmakivääriä, niin se ei ole olosuhteiden kannalta niin iso se tasoitus, mutta se taas mistä meillä tulee, niin tulee siitä, että meillä jos lähdetään johonkin isompiin kisoihin, kovempiin kisoihin, niin yleensä pitää matkustaa jonnekin kauemmas. Onneksi kotimaan taso on kohtuullisen hyvä. Jos otetaan Ruotsin kisat siihen mukaan, niin sitten ollaan aika lähellä maailman tasoa. Mutta kuitenkin, että jos esimerkiksi asuu Keski-Euroopassa, niin parempia kisoja on pienemmillä kuluilla saatavilla enemmän. Toi pätee oikeastaan ihan kaikkiin lajeihin suomalaisessa ampumaurheilussa. Ja kilpailujen vähyys myöskin, että niitä niin kuin ei mitenkään älyttömästi ole. Liikkuvan maalilajeissa itse asiassa tilanne on meillä kohtuullisen hyvä, että meillä Suomessa on kisoja kohtuullisen kattavasti läpi vuoden. Ehkä meidän liikkuvan maalilajeissa, mikä puuttuu, niin on sellaiset pienemmät alueellisen tason kisat, että niitä niin kuin on vähemmän tarjolla lyhyiden ajomatkojen päässä ja et jo aika alussa, niin jos haluaa kilpailla, niin se vaatii sitä, että ainakin kotimaassa pitää matkustaa aika paljon yleensä ympäri Suomea. Mutta toisaalta se on meidän vahvuus, että ne kisat, mitä meillä on, niin on kohtuullisen hyvä tasoisia. Ja kotimaan kärkinimet oikeastaan kiertää kaikki kotimaan pääkisat. Eli siellä on niin se SM-kisa ei ole enää hirveästi kovatasoisempi kilpailu kuin on joku muukin noista kotimaan pääkisoista. Samat ampujat on aina viivalla. Mistä se johtuu, että me harjoitellaan liian vähän? Kaikkiin asioihin ei voi vaikuttaa, mutta
Syyt voi olla rahasta johtuvia, aikapulaa, se, että jossain kohtaa ei ole olosuhteita käytettävissä, ei ole ratoja. Voi olla myöskin, että ei halua harjoitella niin paljon. Se voi johtua valmennuksesta. Jos valmennuksen ajatus on se, että vähemmän on enemmän, eli että laatu korvaa määrä jossain kohtaa, niin kuin se jossain kohtaa tekeekin, mutta ei ihan aina. Voi olla myöskin tietämättömyyttä, että ei tiedetä, että mitä muualla tehdään tai mikä se vaatimustaso lajissa on, että mitä pitäisi tehdä. Ei osata harjoitella. No, laiskuus menee vähän samaan piikkiin kuin halukin. Että jos ei ole halukkuutta harjoitella, niin sitten on tosi vaikea kenenkään ulkopuolisen kääntää siihen. Noihin 4 ylimpään oikeastaan halua lukuun ottamatta, niin voi vaikuttaa aika vähän. Toi on ehkä valmentajan toimesta niin ei pysty vaikuttamaan tuohon haluunkaan. Että noin niin kuin on määrättyjä reunaehtoja, mitkä vaikuttaa siihen, että mitä pystyy tekemään. Mutta sitten 4 alimpaan niin oikeastaan pystyy vaikuttamaan se, että löytyy parempaa valmennusta, omaa tietämystä pystyy lisäämään ja sitä, että mitä laji vaatii ja mitä kehittyminen vaatii. Liikkuvan lajeissa mun mielestä harjoitusosaaminen on aika hyvällä mallilla. Löytyy harjoitteita ja osa harjoitteita ja osa alueiden harjoitteita kyllä ihan kohtuullisen hyvin, jos osaa vaan kysyä. Mutta sitä urheilijan omaa halua ja tahtoa siihen harjoitteluun, niin sitä ei oikeastaan voi ohittaa. Että se on se kaiken lähtökohta. Että sitten muitakin pystyy ratkomaan, mikäli nuo asiat. Mikäli se puoli on kunnossa, että on halua harjoittelemiseen. No, jos on halua harjoitteluun, niin miten sitä pitäisi ruveta rakentamaan, niin jonkunnäköinen harjoitussuunnitelma olisi hyvä olla. En suosittele liian tarkkaa. Että niin kuin viikkotasoinen suunnitelma riittää ihan hyvin. Päiväkohtainen tuppaa menee vähän liian tarkaksi ja sitten sitä joutuu muokkaamaan huomattavasti enemmän. Että jos niin kuin viikon harjoitusten lukumäärä ja noin summittainen laukausmäärä on selvillä, niin oikeastaan sillä pääsee jo pitkälle ja sitten sen pystyy sen viikon aikana itse rakentamaan sitten, että miten ne haluaa sinne jaksottaa ja onko jotain muita menoja, koulua tai töitä tai muita vaikka perheen juttuja, että miten ne harjoitukset saa sinne osumaan, niin se tuo myöskin joustavuutta siihen, kun se on niin kuin ajateltu viikkotasoisesti. Ja sitten tähän suunnitelmaan pitäisi tietää ne kauden pääkisat ja leirit, mitkä aikoo käydä, niin niiden sovittaminen sinne, että leiriviikolla yleensä ammutaan vähän enemmän. Jos on kisaviikko, niin sitten siitä on vähän vähemmän. Ja myöskin, että mitä muuta sinne voi laittaa fysiikkaharjoitteluista jonkunnäköistä runkoa, mitä muuta aikoo tehdä. Mutta sekin, että sitä pitää uskaltaa myöskin muuttaa sen kauden ja harjoitusjakson etenemisen myötä. Et jos tuntuu, että sitä ammunnasta ei tule mitään, niin ei silloin välttämättä kannata sitä kaikkein kovinta viikkoa siihen kohtaan ottaa. Ja taas jos on kevyt viikko merkattu ja tuntuu, että on harjoitushaluja ja se kulkee tosi hyvin, eikä ole mitään niin kuin kisasta johtuvaa syytä keventää, niin sit sitä myöskin uskaltaa muuttaa ylöspäin. Mutta tosiaan se niin kuin harjoitussuunnitelma on semmoinen ajatustason pohja sinne, mikä antaa suuntaa sille, että mitä ollaan tekemässä. Ollaan vähän mietitty, että mitä kohti ollaan tekemässä, mikä on se päätapahtuma, mihin tähdätään. Tuossa on vain yksi malli jostain esihistoria hämäristä, en muista edes, että kenen tämä on, mutta 2013 kesään mentiin. Ja siinä olisi hyvä urheilija itse olla mukana, kun sitä tekee, että se itse pystyy vähän sanomaan, että mitä ajatusta on. Mutta olisi hyvä myöskin, että olisi joku valmentaja tai muu opponentti vähän kommentoimassa sitä, että miltä se näyttää. Toi vielä niin kuin helpottuu sen tulkinta, jos ton laittaa vaikka johonkin pylväsdiagrammiin tai Exceliin nuo määrät ja kerrat, että sen näkee vähän sitä painotusta, että miten mennään tuolta. Näkyykö tämä mun hiiri muuten tässä?
Juu, näkyy. Näkyy. Joo. Niin lähinnä nämä, niin kuin, että miten se menee tästä vaikka 700 laukauksen viikosta 1600 viikkoa ja sitten 200 viikkoa ja tonnin viikkoa, niin siinä näkyy semmoinen niin porrastus sitten vielä selkeä myös, ne on pylväsdiagrammeina. Mulla on muistaakseni tuolla edessäpäin niistä yksi kuva niinkin päin. Mutta se, että urheilija miettii ja valmentaja kommentoi ja antaa palautetta ja sparraa siinä tekemisessä, että miten se siitä rakentuu. No siinä oli heti toi kuva siitä, että miten se syklisyys. Tässä ei ole määriä, mutta jos se viikkokohtainen systeemi on niin, että yleensä kovempaa viikkoa seuraa vähän matalampi tehoinen viikko ja sitten voi olla taas kova viikko ja tuommoinen keskimääräisen kova. Jos ajatellaan, että joku luokkaa 1000 laakia menee tässä kuvan alareunan kohdalla, niin muutama viikko on reilusti alle ja muutama viikko reilusti yli. Et sinne nimenomaan tulisi tällaista porrastusta. Et se on liian helppoa harjoitella niin, että ampuu joka viikolla sen vaikka 600 laakia tähän. Mutta sen kehittävyys toppaa jossain kohtaa, koska siitä puuttuu niin kuin kaikki vaihtelu. Se, että onko se jaettu 4 viikkoon tai 6 viikkoon, niin sillä ei ole oikeastaan merkitystä. 4 viikkoa on sikäli aika helppo, kun se on noin kuukausi aina. Ja 4 viikolla sinne pystyy rakentamaan niin kuin ne kovat viikot ja pystyy kisaviikolle passaamaan sitten sen löysemmänkin viikon sinne. Ja se, että miten sitä itse käy läpi siinä tekemisen aikana. Ja tosiaan, että jos tuntuu, että tarvii, niin pylväiden paikkaa voi muuttaa, että ottaakin sen kovemman viikon tähän ja löysemmän viikon sen jälkeen. Ihan niin kuin hirveän pitkää jaksoa näitä korkeita tolppia ei voi olla peräkkäin. Et 3 viikon jälkeen rupeaa kyllä olemaan varmasti jotakin tyhjää ja sitten se vaatii enemmän näitä palauttavia viikkoja taas siihen päälle. Mutta se, että tämä vaihtelu on mun mielestä niin kuin se oleellisuus. Et silloin kun harjoitellaan kovaa ja sitten kun huilataan, niin huilataankin enemmän. Mutta ei pidä pelätä sitä myöskään. Niin kuin jossain kohtaa myös kannattaa kokeilla sitä, että mitä jos se kisaviikko onkin tällainen kova viikko, että maanantaista perjantaihin ammutaan jo paljon. Varmaan se jossain kohtaa tulee vaikka leirien kautta, että onkin leiriviikko ja sitten viikonloppuna kisat, niin myöskin sen kokeilemista, että onko se oikeasti aina ihan huono tai toimiiko se sulle vai eikö se toimi ikinä. Yleensä silloin, jos ammunta kulkee, niin kisatkin kulkee. Sillä keventämisellä sitä pystyy niin kuin parantamaan ehkä sitä, että jos ammunta on vähän jumissa, niin harjoittelun keventämisellä sitä saa vähän paremmin kulkea. Mutta jos kovallakin viikolla ammunta kulkee loppuun asti hyvin, niin ei se siellä kisassakaan mihinkään katoa sillä. Viimeksi kovaa viikkoa taidettiin kokeilla silloin ennen Inko GP:tä. Meillä oli samalla viikolla oli leiri, niin Arno Frans tai Henkka voi kommentoida, miten paljon se tai miltä se tuntui mennä suoraan leiriltä vetää sitten kisaa ja molemmat ampui ihan keskellekin. No kyllähän se tuntui aika hyvälle, kun se kulki leirillä kuitenkin hyvin se ammunta, niin se tuntui aika luottavaisen mielin pysty lähteä siihen kisaan, että tietää mitä siinä kuuluu tehdä, että se oli aika hyvän tuntusta se ammunta koko viikon läpi ja kisassa se sitten näkyy, että tulosta tuli. Näin se vähän menee, että ei se sinällään se viikon määrä ei korreloi sen kanssa, että jos se vaikka ampuisi vähän ja se menee ihan päin persettä, niin ei siitä oikein hyvä lähteä kisaan. Mutta taas jos ampuu paljon ja se menee hyvin, niin paljon parempi lähteä kisaan. Mutta ehkä siinä niin kuin se harjoittelutaito on myöskin sitä, että miten rakentaa niillä viimeisillä harjoituksilla itselle semmoisen olon, että se homma toimii ja osaa ampua ja se ammunta kulkee. Että siinä ehkä kannattaa kokeilla myös, että jos tuntuu, että on vaikeaa, niin kokeilla myöskin helpottaa sitä harjoittelua. Jos ei nopeat kule, niin ei kannata ampua nopeita. Tai jos ei liikkuvatkaan kule, niin sitten voi ampua pystyä ja tavallaan rakentaa itselleen sitä kautta, että pito toimii ja laukaisu toimii. Niin sellaista oloa, että se oma ammunta kulkee, koska se kisatilanne kuitenkin ratkaistaan pääsääntöisesti korvien välissä ja siihen on helpompi lähteä, jos on olo, että on itseluottamusta ja
uskoo siihen, että osaa ampua, kun silloin, että jos se homma on täysin levällä eikä itsellä mitään käsitystä, että miten tässä voi mennä. Sitten tuohon viimeiseen laitoin se oikeastaan tehoryhmäläisiä koske, mutta että mitä harjoitteluero sitten tekee, että onko niin kuin kehittyvässä uravaiheessa, että koettaa parantaa jatkuvasti omaa tekemistä vai sitten, että ollaan jo siellä aika lähellä kärkeä, että miten pystyy ylläpitämään sen tulostason, tai onko sillä periaatteessa eroa. Kyllä siinäkin on kysymys myös siitä ajoittamisesta ja kunnon niin kuin esiin saamisesta. Ehkä jopa enemmän kuin siinä kohtaa, kun ollaan jatkuvalla kehityksen tiellä. Vai onko sä, Aaro, huomannut, että helpompi pysyä tasolla kuin päästä sinne? No joo, kyllä se on paljon helpompi niin pysyä siellä kuin päästä sinne. Että kyllä mä oon ainakin huomannut tuollaisen eron. Mutta en kyllä osaa tarkemmin niin kuin selittää, että miten. Näin se vähän menee. Että se haaste tulee sitten eri asioista jossain kohtaa. Ei tarvitse kehittyä, mutta siitä huolimatta pitäisi saada ne omat piikit sieltä esiin tuloksellisesti. No, siitä harjoitteajattelusta, mitä sanoinkin tuossa alussa, niin helposti ammunnan kaltaisessa lajissa, missä niin kuin se suoritus on aika niin kuin isossa roolissa, se oma, tai niin kuin keskeisessä roolissa se, että se pelkkä kisasuoritus, niin harjoittelu kun muuttuu helposti siihen, että ammutaan pelkästään vaan sitä kokonaista kisasuoritusta. Tuossa alussa kerroinkin, että miten sitä voi purkaa osiin, miten voi harjoitella yhtä kokonaisuutta kerralla, minkälaisia tukevia harjoitteluja siihen voi liittää. Pitoharjoittelu on varmaan kaikkein helpoin ja kaikkein niin kuin nopeiten tulosta tuolla liikkuvamalliammunnassa. Että mitä parempi pito, niin sitä pienempi kuljetus- ja tähtäysalue ja sitä helpompi siihen on tehdä laukaisu. Sitten laitoin tuohon tuollaisen omasta mielestä mielenkiintoisen lauseen. Mä tuossa uudesta urheiluampujasta, joka ilmestyy kai tässä lähiviikkoina, niin voitte lukea lisää, että mitä ratkaisuja siihen olisi, että jossain kohtaa pelkkä ampuminen ja pelkkä kisasuorituksen jauhaminen muuttuu tehottomaksi tavaksi tehdä itsestään parempaa ampujaa. Miten pystyy siihen oppimiseen tuomaan lisää haasteita ja miten sitä voi vaikeuttaa ja miten voi oppimista tehostaa ja parantaa omaa suoritusta. Niin lähinnä se kysymys on siitä, tai niin kuin on kyse siitä, että miten löydetään niitä erilaisia harjoitteita siihen, että pystyy edelleenkin kehittymään. Ja vaikka on jo niin kuin lähellä huipputasoa, niin miten siinäkin kohdassa vielä pystyy sitten haastamaan ja oppimaan uusia asioita ja uusia taitoja ja saamaan parempaa tulosta irti itsestään. Mutta toi on ehkä tommonen vähän haasteeksi tarkoitettu lause, että se pelkkä ampuminen on kallista ja tehotonta harjoittelua. Mutta ei täysin ilman sitäkään ei pärjää, että vaikka niin kuin kuinka teoriassa olisi hyvä ampuja ja kaikki ominaisuudet löytyy, mutta jos ei ole lajiharjoittelua riittävästi takana, niin ei sekään oikein onnistu. Eli sen balanssin löytäminen siinä on aika oleellista. Sitten kun on tehty suunnittelua, niin sitten myöskin seurantaa sen puoleen, että päiväkirjamalleja on monenlaisia. Tuollaista kannattaa ehkä pitää, että missä niin kuin näkyy ihan vaan kylmästi ne, että minä päivinä olen ampunut ja mitkä päivät on huilipäiviä. Että punaisena tuplareeni, sinisenä yksi reeni ja valkoiset on sitten ollut huilijaksoja ja sitten siinä on alla vielä keltaisella fysiikkaharjoituspäivät. Noissa on nyt aika paljon, kun vuoteen 485 harjoitusta, niin sitä tulee jo 2 000 tuntia heittämällä. Mutta ehkä niin kuin oleellisempi seuranta on vielä sitten se, teillähän on, mikä on se Tompan Exceli on kaikilla käytössä? Joo, kyllä, kaikilla on se Tomo Excel.
niin sieltä saa suunnilleen valmiina noin, että kuukausittaiset laukausmäärät tai ne pystyy jakamaan viikoittaisiksi. Ja sitten vielä pääsee vähän niin kuin syvemmälle siihen, että minkä verran on ammuttu eri osa-alueita, vaikka pystyjä tai hitaita. Tuossa on vain esimerkkinä, mutta sieltähän löytyy kaikki nopeat ja tukiammuntakin tarvittaessa. Mutta ehkä niin kuin mitä näistä näin niin kuin näkee, niin kuukausittaiset laukausmäärät on täällä ajoittain ihan kohtuullisen korkeita. Lähellä 4000, päälle 3500. Mutta sitten, että kuitenkin täällä niinku noissa kisajaksojen aikaa, niin sitten taas selvästi pienempiäkin harjoitusmääriä. Ja yleensä syyskuu nyt on sellainen, että elo-syyskuu vähän riippuen syksyn kisoista, että missä kohtaa se huilitauko tulee. Ja tuolta, niin kuin, mihin kiinnittäisin huomiota, niin tuolla on tuolla niin kuin harjoittelun alkuvaiheessa on kohtuullisen kovaa määrää pystyä, mutta sitten myöskin täällä vuodenvaihteen tiedoilla. Ja oikeastaan missään kohtaa se niin kuin viikoittainen pystyampumisen määrä ei ole mikään hirveän matala. Eli että se pitoharjoittelu on siellä kuitenkin koko ajan mukana. Mutta loppupeleissä kaikki ampuminen on pitoharjoittelua, myös hitaiden ja nopeiden ampuminenkin, mutta ehkä se pidon kehittyminen on tehokkainta tuossa pystyn ampumisessa tai erinäköisissä pystylöinneissä. On se sitten viivakuljetusta tai valkoisen pahvien ampumista. Niin pidossa on käytännössä kyse aseen hallinnasta, että ei sen tarvitse pysyä täysin paikallaan, mutta mitä paremmin urheilija pystyy itse hallitsemaan sitä, että mihin päin se ase liikkuu ja mitä siinä tapahtuu, niin parantaa aina sitä suoritusta. Joo. Sama sitten hitaiden kanssa, että alkukaudesta vähän enemmän ja taas täällä kevään puolessa välissä on enemmän. Ja olisin ihan mieltä, että en nyt tuohon ottanut nopeita mukaan, että miten ne tuohon rakentuu, mutta ehkä nopeiden ampuminen on pikkusen tasaisempaa ja vähäisempää kuin tuo hitaiden. Että nopean kohdalla ehkä 15-25% on niin kuin maksimi, mitä kannattaa sitä harjoittelusta nopeita olla. Että ne niin kuin paljossa nopeuden ampumisessa on riskinä, että se enemmän rikkoo sitä ammuntaa ja huonontaa sitä suoritusta kuin että parantaa. Nopeita kannattaa harjoitella ainoastaan silloin, kun ne osuu. Huonosti ampumista ei kannata harjoitella. Sitten, onko määrä sama asia kuin laatu vai meneekö se niin, että kun määrää vähennetään, niin laatu paranee? Eli mitä se harjoittelun laatu tarkoittaa ja miten sitä voisi parantaa tai mikä luo laatua? Kertokaa nyt Aaro tai mikä parantaa laatua ammunnassa tai harjoittelussa. No mun mielestä ehkä jos ammutaan laatua, niin pitää olla se pää mukana ainakin, että siinä ei saa ajatella yhtään mitään muuta, että muuten se keskittyminen menee aivan johonkin muuhun ja laatu kärsii. Joo, me on kyllä vähän samoilla kannoilla, mitä Anrokin tuossa sanoi, mutta ylipäätään niin aina kun harjoitellaan, niin pitää olla muutenkin se pää mukana, että en tiedä, miksi harjoitella, jos ei ole oikeasti siinä niin läsnä. Mun mielestä laadukkaita suorituksia on myös välillä ne huonotkin suoritukset siinä harjoituksen aikana, koska niitä tulee myös kisoissa, niin myös nekin voi olla laadukkaita. Kyllä, no toi niinku ihan totta se pääpitäminen mukana siinä. Joskus Krister sanoi, kun se ampui Inkoossa, että se rakenti samalla jotain autotallia päässään siinä, niin eihän sitä reenistä oikein hirveän hyvää tullut. No joo, tuskin. Ei se niinku, jos se ajatus on mukana, niin toi mitä Mika sanoi äsken tuossa, niin tulee tuossa kohta, mutta siis mä tuohon tein tommosen kärjistetyn esimerkin parista urheilijasta, jotka ampuu vähän eri lailla. Tässä on ehkä se ammunnan määrä
määrän kautta haettu sitä laatua, että kun ammutaan vähemmän, niin pää pysyy paremmin mukana ja sitä kautta laatu kasvaa. Ylempänä oleva ampuja niin ampuu pari kertaa viikossa 100 laukausta ja on sitä mieltä, että siinä on laatu on koko ajan 100% ja ajatus pysyy mukana. Toinen taas keskimäärin käy 6 kertaa viikkoa, ampuu vähän enemmän, tekee erinäköisiä harjoitteita, mutta myöskin tunnustaa, että noin 10% suorituksista on vähän heikompia, eikä välttämättä ole aina se pää mukana. Mutta tuosta kertyy sitten niin, että toi ensimmäinen ampuu noin 10 000 laukausta vuodessa ja toinen ampuu 46 800 laukausta vuodessa, joka ei ole ihan huima määrä. Siihen ei pääse kyllä kukaan oikeastaan lähellekään. Se on vaan tämmöinen teoreettinen laskelma. Mutta jos siitä katsotaan, niin sitten siellä on noin reilu 4,5 tonnia on niitä omasta mielestään huonompia suorituksia. Ja sitten 42 000 on kuitenkin niitä hyviä suorituksia verrattuna tuohon toisen 10 000. No, kumpi harjoittelee paremmin, kumpi ampuu ja kumpi harjoittelee? Tuosta oikeastaan päästään siihen, mitä Mika äsken sanoi, että se huonokin suoritus voi joskus olla kuitenkin laadukas harjoitus. Kisassa tulee varmasti huonoja suorituksia, tulee huonoja nostoja, tulee epätarkkoja nostoja, tulee huonoja laukaisuja. Jos niitä ei tule harjoituksissa ollenkaan, niin sitten se on kyllä kisassakin ihan tuurissaan, että miten se osuu. Heikolla suorituksellakin voi saada vielä hyvän osuman tai kympin. Se vaatii ehkä vähän enemmän osaamista. Joskus se voi vaatia vähän enemmän tuuria, mutta kun on hyvin harjoitellut, niin monesti tuuriakin on vähän enemmän. Kisassa tulee varmasti heikkoja hetkiä ja huonoja suorituksia, mutta niitäkin tulee ihan jokaiselle, mutta niistä pitää jotenkin selvitä. Kun se taulu juoksee, niin siihen on pakko ampua. Vaikka olisi nosto lähtenyt huonosti tai perälevy vähän tökännyt tai jotain muuta. No sitten määrän kautta myöskin saadaan enemmän sitä harjoitusfrekvenssia, eli sitä tiheyttä, niitä portaita siihen viikkojen välille. Et jos se laukausmäärä on joka viikolla aina 200, niin vaikka sen sitten jakaa, että se on ykkösviikolla 100 ja seuraavalla viikolla 300, niin siitä ei hirveän isoa porrastusta tule. Mutta jos se on mikä tuossa nyt se laskennallinen määrä olikaan 6 kertaa 150, se tulla 900 laukausta keskimäärin, niin sitten se voi olla jo niin kuin 1800 ja 0 välillä se määrä. Niin saadaan huomattavasti isommat portaat ja saadaan jaksoja, missä harjoitellaan enemmän ja saadaan enemmän niitä lepojaksoja. Kumpaa noista sitten on helpompi valmentaa sitä, joka tekee vähän enemmän ja vähän monipuolisemmin vai sitä, joka tekee kaiken ajatuksen kanssa, mutta hieman vähemmän. Ehkä makuasia. Tuleeko tuohon ajatukseen, että miten sitä määrää sit voisi nostaa? Mulla on jotain vastauksia tuossa seuraavissa dioissa, mutta onko teillä siihen heittää jotain? Eikö kellään tule mitään? Kerro sä asiantuntijana. Miten voidaan nostaa harjoitusmäärää? Niin. No, harjoittelemalla ensinnäkin enemmän, että ostaa paukut kaupasta ja lähdetään vähän useammin ampumaradalle. Ja, tätä tietenkin tukemaan niin suunnittelua vähän ennakkoa, että milloin ammutaan, kuinka paljon ja sillä sitä pikkuhiljaa pääsee sitten nostamaan ja sitten kun alkaa luodit menemään enemmän keskelle, niin vaatimustasoa nostetaan sitä mukaan ja näin. No, näin se vähän menee noin niin kuin yksinkertaistettuna kyllä. Ja sitten toi kysymys, että onko se vähäisempi määrä niin automaattisesti laadukkaampaa vai voiko se ajatella myöskin päinvastoin, että se isompi määrä onkin laadukkaampaa, koska se tuo enemmän erilaisia suorituksia ja tehostaa oppimista. No siis ainakin tuossa, mitä oli sulla toi esimerkki, niin mitäs oli se yksi ampuja ampunut sen
10 tonnia ja toinen sen 46 tonnia. Joo. No silloin 4600 on niitä heikompia suorituksia. Mutta sillä on kuitenkin laadukkaita suorituksia 42 000, niin kyllä mä sanon, että toi B kuitenkin reenaa laadukkaammin. Niin kyllä mä sanoisin, että pitkässä juoksussa se varmaan voittaa. Kyllä. Kisassa. No nimenomaan, siellähän se ratkaista. Että... Joo. Että kyllä se niin kuin tuo sitä niin kuin vaihtelua siihen ja tuo erinäköisiä laukauksia, erilaisia lähtötilanteita siihen suoritukseen tulee paljon enemmän ja tulee paljon enemmän oppimista niitä. Mutta mä korostan, että tämä on kärjistetty esimerkki, että tähän ei kenenkään pidä pyrkiä. 46 000 laukausta vuodessa on raakasti liikaa, että siinä jossain. Joo, on ihan hyvä esimerkki. Joo, toki tämä on laskettu 52 viikon mukaan, että periaatteessa tuosta voisi niin pudottaa se johonkin sinne 44-45 viikkoa ehkä, mitä vuodessa tulee, jos miettii, että jonkunnäköinen breikki on syksyllä siinä välissä. Niin, onko se laaduntain? Mutta miten sitä voi parantaa, niin kuin Mika sanoi, että menemällä enemmän radalle, niin tuossa niin ehkä ekana, mitä itse noita avaimia siihen mietin, niin on tuo tuplatreenipäivät, ne on niin kuin yleensä sellainen, että se tuplaa treenimäärä siltä päivältä. Aamuharjoitus on sellainen, mitä kaikki ei halua käyttää, ei ole ajatellut käyttävänsä, mutta niin kuin jo parilla 1,5 tunnin aamuharjoituksella viikossa, niin saadaan 156 tuntia lisää harjoitusaikaa vuoteen, mikä on aika paljon. Ja se tarkoittaa noin 10 000 lisäsuoritusta, jos ajatellaan, että siinä 1,5 tunnissa ehtii ampua noin 100 laukausta, mikä nyt on ihan realistinen vauhti. Et sitten jos taas hakee sen sitä kautta, että säilyttää samat harjoitusmäärät kuin nykyään ja laittaa 20 laukausta lisää, niin sitten se tuo vuodessa vain 3000 laukausta lisää, eli kolmasosan, vajaan kolmanneksen verrattuna tuohon, että käy 2 aamuharjoitusta. Mutta tietenkin se, niin se tuplavaikutus tuohonkin saa, että jos tehdään toi molemmat. Että laitetaan se pikkusen enemmän yhteen harjoitukseen ja lisätään niitä harjoituksia. Siinä kun mä oon ampunut, niin on jo tosi kauan aikaa, mutta joskus olen miettinyt jälkeenpäin, että muuttaisinko jotain omassa harjoittelussa. En ole keksinyt, että hirveästi, mutta ehkä minkä muuttaisin, niin ampusin jokaiseen reeniin yhden pidemmän sarjan. Pidempi sarja olisi ehkä tarkoittanut sellaista 40 laukauksen 2 puolella olevaa. Että sen olisi voinut lisätä niin kuin jokaiseen reeniin johonkin kohtaan yhden sellaisen niin kuin reilusti pidemmän kuin kisasarjan. Että jos kisassa pitää ampua 30 laakia, niin jossain kohtaa pitää myöskin harjoitella sitä tavallaan vähän sen yli. Et ihan sama kuin vaikka kestävyysjuoksussa, niin vaikka se kisamatka on 5 kilsaa, mutta ne juoksee kuitenkin tosi paljon pidempiä lenkkejä reeneissä. Niin. Se on niinku, mitä itse olen miettinyt tuohon. Toi on ihan hyvä pointti. Niin kuin, minä muistan silloin, kun minä reenasin, niin jos tulee sillä, että on hyvä kymppiputki, niin miksi lopettaa se siihen 30 laakiin? Voi ampua sen 40, voi ampua 50kin. Ja vielä hyviä toistoja siihen perään. Niin. Se on just se, että niinku silloin kun sujuu ja se kulkee, niin minkä takia lopettaa siihen. Mutta toki, että on välillä tietenkin mukavampi lopettaa siihen 10, kun odottaa, että se rupeaa menemään huonosti. Mutta ihan totta, että se niinku jonkun verran, riittävän usein jonkun verran kisasarjaa pidempiä sarjoja. Et jo, niin kuin sekä jaksamisen kannalta, pään jaksamisen kannalta, että pystyy kisassa keskittyä 30 laukausta, niin harjoituksissa pitää pystyä keskittyä 40 laukausta, mieluummin 50 laukausta. Ja se, että jaksaa, että kisassa jaksaa ampua 30 laukausta, niin pitää reeneissä jaksaa ampua 40 laukausta. Mutta niitä ei saa olla liikaa, ei niitä niin kannata 4 tai 5 sen mittaista sarjaa tehdä reenissä, vaan myöskin taas niitä lyhyempiä, että voit lyhyemmillä palautuksilla tehdä
lyhyempiä sarjoja pikkusen tiheämpiä. Siinäkin tulee se vaihtelun merkitys. Että ammutaan 10 laakisarjaa ja ammutaan 50 laakisarjaa siihen reeniin. Ja sit se... Joo, ei ole yhtä ainoata oikeaa laukausmäärää reenissä. Kaikkea voi vaihella. Ehdottomasti. Se on se perusajatus. No miten sitä harjoitusaikaa voi rakentaa enemmän, niin vuorokausirytmi on tärkeä juttu. Nuorilla tietenkin aamuherääminen ei ole aina ihan se kaikkein ongelmattomin kohta. Ei ollut Mikallakaan. Eikä ole edelleenkään. Mä oon sua herättänyt kyllä niin moneen kertaan leireillä ja kisoissa. Hyvä. Se on niinku se ehkä oleellisin juttu, mutta myöskin se lepo. Että siitä toi vuorokausirytmi oikeastaan menee. Että jaksat aamulla herätä tai on järkevää herätä tekemään ajoissakin aamuharjoitus, niin sitten täytyy illalla mennä nukkumaan kyllä riittävän aikaisin. Että se niin kuin huonosti levänneenä voi tehdä jonkun yksittäisen harjoituksen, mutta jos sitä jatkaa niin kuin viikon puolitoista putkeen, niin se kehittävyys lakkaa siinäkin. Ja sitten miten se harjoittelu saadaan sovitettua niin kuin muuhun elämään, niin kuin kouluun, työntekoon, perhe-elämään, muihin, niin siinä onkin jokaisella urheilijalla aika paljon sitä omaa suunnittelua ja oman niin kuin ennakoinnin varassa, että pitäisi kuitenkin viikkoja etukäteen tietää, että mitä tuolla viikolla suunnilleen tapahtuu. Ei nyt ihan päivän tarkkuudella ja tunnin tarkkuudella, mutta semmoinen niin kuin joku runko siitä, että jokainen päivä ei voi tulla yllätyksenä, että mitä kaikkea tänään olisikaan. Ja sitten, että miten työt tai opiskelut tai koulu joustaa sitten siinä, että miten sitä pystyy sovittamaan siihen. Peruskoulu, se on aika sitova. Sikäli se on helppo suunnitella, että koulupäivät on aina tiedossa, että minkä verran ne kestää. Niin sitten tietää, että missä kohtaa siinä on mahdollista harjoitella. Tuosta on, niin kuin mitä on maailmalla kiertänyt, niin Suomessa koulut ja oppilaitokset, on ne sitten lukiota, ammattikorkeata yliopistoa, ammattikouluun, niin kaikki on aika joustavia verrattuna moneen muuhun maailmaan. Ei tarvitse Euroopassakaan mennä hirveän kauas, kun esimerkiksi koeviikon missaaminen tarkoittaa sitä, että aloitat saman luokan ensi vuonna uudelleen. Ei nyt vuosittain tuolla niin jää monissa maissa niin junioreilta esimerkiksi arvokisoja keväällä väliin sen takia, että siinä on koulun koeviikko, mitä ei vaan niin kuin voi missään muualla suorittaa. Et meillä oikeastaan ylioppilaskirjoitukset on ainoa, mutta niissäkin niin kuin taas tulee se ennakointiasia, että jos tiedät, että arvokisat on ensi keväänä suunnilleen kirjoitusviikolla, niin sitten kannattaa miettiä, että mitä aineita kannattaa kirjoittaa sitten jo syksyllä tai vaikka jättää sitten seuraavaan syksyyn jonkun. Se vaatii tosiaan, että siinä pitää olla se niin reilu puoli vuotta etukäteen hereillä. Mutta noin niin ylipäätään. Valmentamisen kannalta, mikä mun oma kokemus on, niin opiskelijoiden ja koululaisten valmentaminen on tosi paljon helpompaa kuin sitten työelämässä olevien urheilijoiden. Et sit niin kuin jousto on paljon vähäisempää ja se niin kuin, yleensä kun Suomessa menee töihin, niin työnantaja sitten olettaa, että sitä olisi semmoisen 40 tuntia viikossa siellä töissä eikä jossain muualla, niin se on niin kuin paljon vaikeampaa sit se valmentautumisen sovittaminen sinne. Ja puhumattakaan sitten, että jos on vielä perheellinen, niin kyllä se sitten menee jo todella vaikeaksi. Harva oikeastaan jaksaa jatkaa sen yli sitten, että kyllä se melkein niin kuin se meidän järjestelmä on rakentunut niin, että opiskeluajan loppuun mennessä pitäisi olla urheilijana sellaisella tasolla, että on jo aika lähellä sitä maailman kärkeä tai omaa tavoitetta. Sitten sen jälkeen on tosi vaikea enää nostaa niin kuin harjoittelua semmoisesti, että se kehittäisi sitten, tai pystyisi vielä niin kuin reilusti kehittymään sitten työelämän tai puhumattakaan perhe-elämän ohella. Että enemmänkin se on sitten jo hiipuvaa mallia siinä kohtaa se urheilu-ura. Se oikeastaan pätee ihan kaikkiin lajeihin, että ei noin niin kuin olympialajit ole siinä yhtään poikkeusasemassa, että sielläkin niin pitää
käytännössä olla siellä sillä tasolla, että pääsee valtion muihin taloudellisiin tukiin kiinni, että pystyy sitten niin kuin vähentämään työntekoa ja jatkamaan urheilua enemmän siinä työn tekemisen ohella. Vai mikä Aaron kokemus on tältä kesältä Lapuan työntekijänä reenailla? No ihan tosi paljon vähemmän mitä opiskelijana. Opiskelijana kerkee kyllä aika paljon enemmän reenaamaan. Kerkee käymään jopa niissä aamureeneissä, jos haluaa. Niinpä. Kyllä niin kuin... Että onhan se aika sitovaa, justiin kun työnantajat on aina yleensä sellaisia, että ne olettaa, että sä oot sen 40 tuntia viikossa töissä. Ja, niin kyllä mullakin jäi se yksi viikon leiri sitten käymättä kokonaan, että ihan vaan töiden takia puhtaasti. Niin. Mutta opiskelijana siitä pystyy joustamaan ja opettajat on yleensä paljon mukavampia kuin työnantajat, että niiden palkka ei vähän oikein niin kuin riipu susta sitten välttämättä, että sä voit niiden kanssa neuvotella niin kuin vapaatakin. Että. Nyt Aaro, mietin mitä sanot. Tää kuitenkin tallennetaan. Ei, tää meni jo tulosruutuun. Mutta Aarohan sanoi vaan, että sillä on mukavia opettajia. Totta, sehän se oli. No sitähän mä niin kuin tarkoitin. Joo. Joo, tuleeko teille jotain kysymyksiä mieleen tässä kohtaa? Tai onko jotain, mitä haluaisitte, että selventää tai kysyä mistä tahansa? No, mä voin tälleen työssäkävänä sanoa, että kyllä sen harjoittelun pystyy sovittamaan sen työnkäynnin ohelle, jos se vaan haluaa sovittaa, mutta se on vaan omasta tahdosta ja sitten toinen sopimuksesta kiinni, että mitä työnantajan kanssa sopii, että se riippuu ihan täysin siitä. On, totta kai joo. Ja se on, on tosi hyvä urheilijalle, jos löytää sellaisen työpaikan, että pystyy sovittelemaan sitä ja pystyy aikatauluttamaan. Meillä on muutamilla urheilijoilla on Suomessakin, tai ampumaurheilijoilla on hyvä tilanne sen suhteen, että on sellaisissa töissä, että pystyy jossain kohtaa vähentämään töitä tai pystyy käymään kisareissulla tai leirillä pidemmänkin pätkän. Ihan totta. Joo, ja sitten yksi, minkä huomasin, niin se, että kun tarpeeksi aikaisin vaan sanoo, niin se kyllä onnistuu aina. Mutta se, että sitä ei kannata viime hetkeen ikinä jättää. Joo, se on just sitä samaa juttua, että kun se työnantaja olettaa, että siellä työpaikalla on, niin se vähän niin kuin olettaa, että siellä on koko ajan. Mutta tosiaan, että kun ajoissa on liikkeellä, niin helpompi on aina järjestää, kuin että rupeaa samalla viikolla kyselemään. Miten tuohon harjoittelusuunnittelu- ja seurantapuoleen, onko siihen mitään ajatuksia? Tai onko kaikki ihan selvää? Parempi olisi olla selvää, on tätä jo useampia koulutettukin. Ja Aaro selvää on. osaa tehdä kaikille harjoitussuunnitelmat. Eikö sun siinä diassa lukenut, että urheilijat tekee vähän niin kuin itse ja valmentaja vaan kommentoi? Hyvin, sä olit hereillä. Joo, näin se kaikkein järkevin tapa siinä on, että sen jokainen pystyy itse suunnittelemaan omaa elämänsä parhaiten osuvaksi ja sitten käymään valmentajan kanssa keskustelua, että jos siinä on jotain korjattavaa. Mäkin aika monta vuotta niitä tein ja mä muistan, kyllä mä yleensä aina jonkun kehitysehdotuksen niihin löysin. Välillä meni läpi ja välillä ei mennyt läpi, et eihän se urheilijahan sen sitten päättää viime kädessä, että miten haluaa sen tehdä. No joo, ja omasta kokemuksesta, niin kyllä mä mieluummin teen sitä oman reenisuunnitelman mukaan kuin sen, että minkä joku on tehnyt täysin niin kuin mulle. On. Että mä en niin kuin sun tekemään varmaan noudattanut kertaakaan, mutta sitten kun mä itse tein sen, niin kyllä mä sitten sitä noudatin aika hyvin. Niin. Siihen sitoutuu yleensä aika paljon paremmin, kun sen on tehnyt itse ja on itse miettinyt ne asiat. Niin. Tosi paljon
paljon niin kuin helpompi. Loppuun laitoin tuohon kuvan, kun Tomppa on just voittanut maailmanmestaruuden Koreassa. Niin, mihin voi sitten urheilijana tai valmentajana yltää. Ei hirveän paljon enää sen yläpuolelle. Tää meni pimeäksi. Mä voin laittaa, että ei tarvitse vielä poistua just noihin. Loppuuko tää jako? Juu, loppu. Noniin. Kyllä vain. Jes. Niin tuollaisen paketin oikeastaan noista asioista vähän pintaraapasua kaikesta. Tosiaan sanoin, että siitä niin kuin taidon oppimisesta ja taidonharjoittelusta niin kirjoittelin siihen uuteen urheiluampujaan nyt. Olikohan se reilun sivun mittainen kolumni taisi olla, että mitä siitä löysi ja mitä eri asiantuntijat on sanonut. Ja sen niin kuin, kyllä kannustan siihen, että miettii niitä, että miten sitä omaa harjoittelua, tai miten sinne voisi tuoda sellaisia juttuja, mitkä lisäisi sitä niin kuin haastavuutta, tai ei välttämättä edes haastavuutta, mutta sitä, että pää pysyisi niin kuin paremmin mukana tai joutuisi enemmän keskittymään siihen, mitä tekee. Et oikeastaan siinä niin kuin taidon harjoittelemisessa on kysymys vaan siitä, että pystyy haastamaan itseään ja pystyy sitä omaa niin kuin, no ammunnassa sanotaan helposti, että pitää olla pää mukana, mutta sitä, että niin kuin, miten se pää olisi siinä, että miten saa niin kuin pään pysymään paremmin mukana. Mä voin tuohon pari kuvaa jakaa teille vielä. Ostan noin eri lajista. Näytejaossa tapahtuu virhe. Tämähän on hyvä. Sun pitää varmaan taas se koko näyttö tai ikkuna jakaa. Kokeile. Ei onnistunut ainakaan ikkuna. Koko näyttö sitten. Se nyt tykkää tästä kuvasta jotain. Millä sä oot avannut sen kuvan? Tää on tuolla... Mikähän ohjelma tää on? Millä tää avataan automaattisesti? Tää on joku kuvankäsittelyohjelma, se voi olla siinä se vika. Avaiskohan sitä ihan? Tässä tulee. Hetki. Kokeillaan nyt, kun mä... Nyt tuli näkyviin. Nyt näkyy. Juu. Mä heitin ne vaan kökösti Wordiin, mutta saatte ajatuksen siitä. Tuossa on esimerkiksi Turusta noita urheilulukiolaisten harjoituksissa niin pistooliammuntaa, varmaan mitä olette kokeillut jossain kohtaa liikkuvamallijutussakin, eli sitä, että rikotaan tasapainoa sillä, että laitetaan koroke tai vinolevy tai mikä tahansa sinne jommankumman jalan alle. Niin se ei välttämättä huononakaan yhtäkkiä tuloksia, vaan saattaa parantaa sitä, koska silloin joutuu keskittymään jokaiseen liikkeeseen huomattavasti enemmän ja ajatus on enemmän mukana siinä tekemisessä kuin siinä normaalissa. Et vaan jauhas normaalisti sitä suoritusta. No sitten toinen versio, niin taas, että toinen käsi ei ole normaalissa paikassa. Tämä on tietysti liikkuvan malliammuntaa ei sovellu, mutta siis niin kuin minkä tyyppisiä on noita muissa lajeissa käytetty. Sitten tuossa on kivääriammunnasta tennispallosysteemi. Tennispallo voi olla varpaiden alla. Taas muutetaan sitä tasapainopistettä. Ja sitten tuossa viimeisessä taas niin Stenströmi vetää kuminauhalla kevyesti tuosta keskivartalosta, että joutuu vähän sitä kaatumista vastaan kamppailemaan.
Oikeastaan ideoita on loputtomasti. Ja tosiaan niin kuin sitä korostan, että se ei ole tarkoitus, että ne muodostaa pääosan harjoittelusta, mutta semmoinen 10-15% voisi ihan hyvin olla niin kuin jotain muuta, mikä vaikeuttaa sitä itse suoritusta. Sitten niin kuin lopuista puolet sitä osa-alueiden harjoittelua ja sitten se loppuosa sitä lajin kokonaissuorituksen jauhamista, niin silloin ollaan niin kuin varmaan suunnilleen oikealla tiellä. Jes, mulla ei ole varmaan tämän enempää. Tuleeko teille, nyt vielä saa kysyä, jos tulee tai jotain kommenttia muuta. Joo, hei, kiitos Ville. Me tallennuksen klikkaa jo pois, mutta hei, kysykää Villeltä nyt, mitä vain mieleen tulee. Niin